tervetuloa taas videoiden pariin ja tällä kertaahan on raporttia tien päältä. Katsotaan nyt, että tapahtuuko tässä mitään. Jos saatais joku kolari vaikka nauhalle. Tai muuta. En sitä ikinä tiedä, niitä tapahtuu niin paljon niitä kolareita vuodessa. Että... katsotaan. Nythän on tienpinta on todella hyvä, hyvässä kunnossa. Ei ole liukkautta eikä mitään. 8 astetta on lämmintä. Vähän epävakaista tietysti. Jos alkaa sadetta tihuttamaan, niin sitten se voi muuttaa kokonaan voimasuhteita. Tällä hetkellä. No se meni punaisia päin. Siinä oli vähän liikenneraportti. Valkoinen Land Cruiseri meni punaisia päin. Siinä oli ensimmäinen liikennetilanne. Joo, näin se voi mennä välillä. Vihdin tie. Seuraavaksi painellaan kehälle. Täällä ainakin rauhallisesti sujuu liikenne aamulla. 9.40 kello. Ihmeellistä. Ja taas punaiset. Katsotaan, jäädäänkö taas seuraavikin punaisiin sitten. Mielenkiinnolla odotetaan. Tapahtuu. Se voi olla, että alkaa satamaan. Se on vähän siinä ja siinä. Liikenneraporttihomma on jäänyt vähän vähemmälle nyt, kun on ollut kaikkea muuta. Videon tekoa ja muuta, niin se on siitä syystä jäänyt vähän vähemmälle. Mutta kyllä mä nyt yritän välillä näitäkin tehdä. Että näähän on ihan mukavia tää liikenneraportti tien päältä.
tässähän niitä voi tallentua kaikkia vaarallisia tilanteita, peräti kolareita voi tallentua. Että. Nyt lähdetään Kehä Kolmoselle. Vihdintiellä siis oltiin ja nyt poistetaan Kehä Kolmoselle. Käydään katsomaan, miten sujuu Kehä Kolmosella. Näyttää ainakin nyt, mutta tonne on tonne länteen päin on paljon enemmän, no en tiedä, ehkä saman verran se vaan näytti. Saman verran liikennettä kumpaankin suuntaan näyttää olevan. Toimitilaa. Aivan Kehän läheisyys. Täälläkin on Cityvarasto. Mielenkiintoinen paikka, missä toi on tuo. No joo, mutta nyt taas liikenteen pariin. Ettei lipsuta aiheesta. Jonkun verran mennään taas ylinopeutta, mutta kyllä se jarruvalot välähtää taas tuossa Petikon. Vai mikä toi nyt on? Mä sekoitan aina ton Petikoja noin. Jostain kumman syystä. Petikohan jäi just taakse. No mutta kumminkin tossa heti ton Vantaankosken ylityksen jälkeen, niin heti tossa ennen kuin nostaa mäkille, niin siinähän on se kamera, voitais vähän kiihdyttää tässä salakavalasti ja katsotaas olisiko taas semmosia tilanteita, että jarruvalot välähtää. Siellä ajellaan kyllä ihan selvää ylinopeutta. Siellä on kyllä vauhtia kaveri aivan liikaa. Se on ihan järkyttävä vauhti. Se varmaan syttyy kohti jarruvalot. Katsotaan tuleeko vaaratilanteita kun syttyy jarruvalot. Nyt tulee jännittävä kohta. Senkin takia, että tulee ihmisiä. Tänne Kehälle. No Porschehan lähti. Kohta syttyy jarruvalo taivaan varmaan. Sekin on siellä ruuhkassa kohta. Ei se pääse sieltä mihinkään. Jarruvalot välähtää kumminkin. Ei kukaan uskalla ajaa yli 80 kun tossa kamera. Viinikkala, jo tää tuupakan kohdalla. Aina mä sekoitan tuon tuupakan ja Petikon. Joo, siinähän se kamera on. Joo. Oho, siinä oli ihan älytön kuoppa. Saamari kun ei korjaa noita kuoppia. Mennäs. Kamera tippuu telineestä. Tää on kyllä aika paljon liikennettä. Osa tietysti varmaan menossa vielä töihin. Ja muuta. Tää ajaa kyllä hiljaa tää yka.
kuljetuskaistameininki. Tää tänne vähän tsempaloi. Viilentävä vaikutus. Mennetään tähän väliin. Se joka taas välillä tästä ottaa ohituskaistan liikennettä. Ja ne sujuu. Ja nythän ei jarruta, kun ne tietää, että tässä ei ole kameraa, niin nythän ne menee. Tää näytti tässä edellä sormella. Näytti varmaan toi Polon kuski tulee apukuskille. Ei tässä ei oo kameraa. Annetaan mennä. Joo, nyt se kattelee vielä sinne päin. Sano varmaan, että annetaan mennä. Tässä ei ole kameraa. Ja joku tommonen vanha patuks tulee ajokorttiin. Vaikka ihan ajokorttilla ajeta. Se oli kyllä sen näköinen, että en tiedä, olisiko se ollut sitä ajokorttia näyttää. Päivä menee hyvin. Aamupäivä menee kivasti. Liikennemäärät on kyllä aika kovia täällä. Ja katsotaan nyt, että kohtaa me poistutaan tästä kehältä.
tuossa Ikean kohdalla, että katsotaan nyt siihen asti tää vielä, että otan tän liikenneraportin nyt näiltä isolta teiltä, eli Vihdintie ja Kehä Kolmonen on nyt tää liikenneraportti osuus. Tässäkin on muuten kamera. Heti Tikkurilla McDonaldsin jälkeen Vuosaareen päin. Siinä kannattaa ajaa kyllä. Nää on meinaa semmosia kameroita, että nää kyllä räpsyy. Tos Ikean kohdallahan taisi olla enkat. Enkat sillä kameralla, että sekin on nyt poistettu tältä puolelta. Ne meinaa vissiin tälle puolelle laittaa Vuosaareen mentäessä niin noit uusia. Ne laittaa nyt tohon Jumbon kohdalle ja sitten tuohon Ikean kohdalle varmaan laitetaan tuollainen uusi kamera. Se on kyllä kumma, kun ne sen sai ne kamerat jo ja ne on siellä jossain lojuu siellä varastossa. Mä tiedän, pitääkö niitä tehdä jotain muutoksia. Niitä ei kumminkaan ole saatu kytkettyä, että on siinä jotain. Jotain peiluahan siinä on. Valtio menettää paljon rahaa nyt tässä hommassa, mutta eipä se taida niitä silleen kiinnostaa, kun ne tietää, että saa kumminkin rahaa siellä niin paljon. Valmis heinäkuussa 2019 ja nyt poistutaan tosissaan Kihältä ja alamme lopettelemaan raporttia täältä tien päältä. Ei muuta kuin hyvää maanantaipäivää kaikille ja tosissaan näihin kuvia tunnelmiin päätämme täältä.